Hyvää päivää. Määrärahat teiden päällystystöihin vähenevät tänä vuonna Itä-Suomessa. Pohjois-Savon elykeskus aikoo käyttää päällystyksiin ja tiemerkintöihin Itä-Suomessa tänä vuonna noin 17 miljoonaa euroa. Summa on noin neljänneksen, eli 6 miljoonaa euroa vähemmän kuin viime vuonna. Suunnitelmissa on päällystää maanteitä Itä-Suomessa vajaan 350 kilometrin matkalla. Pohjois-Savossa päällystetään Viitostiellä moottoritien varsinaiset ajokaistat vuorella Siilinjärvi välillä. Ylä-Savossa on 18 kilometrin pituinen päällystyskohde kantatiellä 88 vieremä Partala välillä. Kuopiossa iso päällystysurakka on Haminalahti Karttula tieosuudella 33 kilometrin matkalla. Kulttuurihistoriallisesti ja rakennustaiteellisesti arvokkaasta Konttisen liiketalosta Kuopion keskustassa Minnakantin kadulla on tehty kolme tarjousta. Kuopion tilakeskuksen määrittelemä alin hinta talolle tarjouskilpailussa oli 1,7 miljoonaa euroa. Talon aiotaan tehdä asuntoja. Suojeltu punatiilinen konttisen liiketalo on rakennettu vuosina 1919-1920 ja se on arkkitehti Oiva Kallion suunnittelema. Talossa on toiminut viimeksi Kuopion sosiaalivirasto, joka muutti muutama vuosi sitten muihin tiloihin Konttisen talossa havaittujen sisäilmaongelmien takia. Kuopion keskuskentän suuri rakennussuunnitelma liikahtaa eteenpäin, kun kaupunki selvittää, paljonko jalkapallostadionin uudistaminen maksaisi. Ajatuksena on, että lämmitetty kenttä voitaisiin suojata ja stadionilla voitaisiin järjestää jopa 10 000 ihmisen massatapahtumia. Nykyisin keskuskentällä on istumapaikkoja 2700 ja niin kutsutussa aurinkokatsomossa 300. Suomen palloliitto on myös toivonut, että kaupunki tarkastelisi mahdollisuuksia rakentaa vieläkin isompi stadion. Jotta siellä voitaisiin pelata myös jalkapallon miesten maaotteluita. Kuopion kaupunki korottaa ydinkeskustan kadunvarsipysäköinnin hintaa vähemmän kuin alun perin suunniteltiin. Muutokset tulevat voimaan aikaisintaan toukokuun alussa. Pysäköintiajan maksullisuuteen tulee arkisin vain yhden tunnin lisäys. Eli kadunvarsipysäköinti on muutosten jälkeen maksullista arkisin 8.18 kun alun perin maksullista aikaa suunniteltiin kello 19 saakka. Lauantaisin maksullisuuteen tulee niin ikään tunnin lisäys, eli pysäköinti on maksullista 8.16. Kadunvarsipysäköinnissä luovutaan kahden tunnin maksimiajasta. Sen sijaan toriparkkiin ja kaupungin muihin pysäköintilaitoksiin suunnitellut hinnankorotukset pysyvät pitkälti alkuperäisen ehdotuksen mukaisina. Kuopion keskustassa alkaa jälleen uusi iso rakennusurakka, kun niin sanottuun vanhaan sypintaloon aletaan rakentaa. Lehtoasunnot Oy rakentaa taloon ja sen tontille yhteensä jopa 127 uutta asuntoa ja liiketiloja. Talo sijaitsee aivan torin lähellä Puijonkadulla kaupungintalon viereisessä korttelissa. Sen kadunpuoleinen julkisivu on suojeltu ja pitää säilyttää sanerauksessa ennallaan. Korttelinpuoleiseen siipeen tulee sen sijaan myös uudisrakentamista. Uusista asunhuoneistoista tulee pääsääntöisesti pieniä. Niiden keskipinta-ala on 37 neliömetriä. Ylimpiin kerroksiin tulee myös tilavampia enimmillään 84 huoneistoja. Lisäksi taloon tulee yhteensä 1194 neliön edestä liiketiloja. Riku Lehtopolku on valittu Jorma Uotisen seuraajaksi Kuopio tanssi ja soi tapahtuman uudeksi taiteelliseksi johtajaksi. Lehtopolku on tullut Kuopio tanssi ja soi tapahtuman järjestäjille tutuksi Jorma Uotisen assistenttina, teosharjoittajana sekä tanssijana. Kuopio tanssi ja soi tapahtuman uuden taiteellisen johtajan ensimmäinen festivaali on vuonna 2020. Lehtopolun sopimus on kolmevuotinen. Jorma Uotinen päättää vuonna 2002 alkaneen kautensa ensi vuonna, jolloin festivaali täyttää 50 vuotta. Tässä aiheemme tänään. Näkemiin.